No, tervehdys jälleen. Ajattelin tehdä taas pienen tämän kaltaisen videon. Matthew kuukauden viesti tuli taas ja ajattelin kuitenkin siinä on sen verran hyvää tekstiä, että ja se sisältö on se, että kun tuntuu vähän siltä, että ihmisillä on liian toiveikas ajattelu siitä, että kun Trumpi pääsee presidentiksi, jos se nyt pääsee, todennäköisesti se on jossakin vaiheessa, jos ei mitään ihmettä tapahdu. Mikään ei ole täysin satavarmaa, mutta todennäköistä kuitenkin. Niin, että sit se hoituu 4 vuodessa ja kaikki on hyvin. Ei se taida ihan niin mennä. Sillä on oma prosessi, vauhti varmaan kiihtyy ja päästään näistä deep stateista tai pahiksista eroon hyvin nopeasti. Ainakin sieltä hierarkia yläpäästä tulee tapahtumaan puhdistusta. Mutta sitten jos hän 4 vuotta on vallassa, niin ei se maailma välttämättä silloin vielä valmis ole. Mutta ehkä sitten päästään vasta varsinaiseen työhön. Eli nyt Trumpin aikana, jos sanotaan näin ajallisesti, että varmaan 3-4 vuoden aikana tapahtuu se suurin puhdistus, mikä on esteenä siihen, että tätä yhteiskuntaa maailmanlaajuisesti alettaisiin rakentamaan semmoiseksi kuin se pitää ollakin. Mutta se itse rakentaminen varmaan kestää sitten pitkään, voi olla muutamia kymmeniä vuosia. Ja kaikki talousjärjestelmä kaikki, niin ei ne mene yhdessä hetkessä. Ja myös se, että ei ihmisten mieli taivu välttämättä. Siihen täytyy vähän kasvaa. Että kyllä se varmaan se yksi sukupolvi menee. Mutta ehkä se nopein vauhti on tässä nyt lähemmän 5-6 vuoden aikana. Mutta ei se mitään. Antaa Matthewin kertoa siitä, mitä tässä nyt on niin kuin tulossa. Ja siinä on mielestäni hyvää tekstiä siitä, että mikä on tämä prosessi ja mitä se pitää sisällään. Et kyllä tässä on paljon asiaa, ei tätä todellakaan muutamassa vuodessa mennä. Kyllä tässä helposti menee se joitakin kymmeniä vuosia, että päästään sitten normaaliin päiväjärjestykseen. Ja antaa Matthewin puhua, ja siinä on taas tekoälyhomma. Se on kiva, kun niitäkin on, koska se ei ole minun tekstiä, niin siinä on sitten vähän eri kaverit puhuu. Mutta jatketaan tästä. Ei muuta kuin minä siirrän puheenvuoron Matthewille. Matteus tässä. Rakkain terveisin kaikilta tämän aseman sieluilta. Netanyahun johtama kansanmurha Gazassa, Illuminatin, joka suunnitteli Hamasin hyökkäyksen Israeliin, on murtamassa tuon salaseuran selkärangan. On tulossa tunnetuksi, että se perusti ja rahoitti kaikki terroristiryhmät ja sen tavoitteena on tappaa 6 miljardia ihmistä. Kansalaiset protestoivat Illuminatin hallitsemien hallitusten politiikkaa vastaan, muut kansalliset johtajat kieltäytyvät talous- ja kauppayhteistyöstä, ja nousevat värähtelyt ja valkoiset hatut estävät pirullisia suunnitelmia toteutumasta. Älkää tunteko pelkoa mistään pelottavista ennustuksista, joita olette ehkä kuulleet 8. huhtikuuta tapahtuvan auringonpimennyksen yhteydessä. New Age-reiden keskuudessa yleinen odotus on, että menee vuosisata tai enemmän, ennen kuin maan sivilisaatio elää 5. tiheydessä, ja monet vapaaehtoiset eivät pidä Arnoldin kansan 35–40 vuoden aikarajaa mahdollisena. Kysyimme Arnoldilta, haluaisiko hän puhua tästä, ja hän välitti vastauksensa äidilleni palattuaan iloisesta perhetapaamisesta Panamasta. Hänellä on vaikeuksia hyväksyä sitä, mitä hän sanoo, vääräksi elämänjärjestykseksi. Viime heinäkuussa 90-vuotiaana hän toipui massiivisesta sydänkohtauksesta, ja 2 viikkoa sitten rakas veljeni Michael, nuorin meistä 4 sisaruksesta, menehtyi omaan sydänkohtaukseensa. Tämä on surullista aikaa koko perheelleni maan päällä. Arnold Sasi, tervehdykseni ja kiitollisuuteni viestini vastaanottamisesta. Matthew, kiitos,
että tarjoat minulle tilaisuuden muuttaa ajoituksen ympärillä olevat epäilyksen matalat värähtelyt luottamuksen ja innostuksen korkeiksi värähtelyiksi. Aikataulu on asetettu, mutta kuten tiedät, hyvät värähtelyt helpottavat siirtymäprosesseja. Vaikka yleiskatsaukseni maalataan laajalla siveltimellä, ihmiset tietävät yleisesti ottaen, mitä odottaa, ja he tietävät, että lopputuloksesta tulee ihmeellinen. Rakkaat, maapallo kokee yhtä tämän universumin historian upeimmista ja ikimuistoisimmista muutoksista. Kaikki on energeettisesti yhteydessä toisiinsa, ja se, mitä maapallolle on tulossa, hyödyttää myös muuta tätä universumia. Se ei ole ainoa syy siihen, että kaikki valoolennot kaikkialla kannustavat teitä aina eteenpäin, on aika tietää, että olette osa universaalia perhettä. Se, mitä luulette lineaariseksi ajaksi, on itse asiassa energiaa, ja koska planeetta on siirtynyt peräkkäin kevyemmän energian tasoille, koette sen ajan kuluvan yhä nopeammin. Kaikki, mitä tapahtuu aikakäsityksenne aikana, kiihtyy myös, kuin harmonikka, jonka palkeet työnnetään yhä lähemmäs ja lähemmäs. Erityisen merkittävää on ihmisten kasvava tietoisuus, ja siksi voisimme vakuuttaa teille, että kaikki suuret muutokset voidaan saada päätökseen 35–40 vuodessa. Vakuutuksen juuret ovat rakkauden voimakkaassa energiassa, älkää koskaan aliarvioiko sitä voimaa. Rakkaus on se, miten vapaaehtoiset herättävät maapalloperheemme, se on se, miten ne, jotka ovat hereillä, ovat nostaneet asenteitaan, näkymiään ja pyrkimyksiään ja heidän toimintansa on mielekästä, hyödyllistä. Rakkaus on perusta, jolle he rakentavat itselleen uuden maailman, maapallon kultaisen ajan, ja jatkumossa he kukoistavat rakkaudessa, joka on tuon ajan elämän perusta. Koska kestää vielä jonkin aikaa, ennen kuin siitä on todisteita, voisi olla hyödyllistä tietää, mitä odottaa matkan varrella. Tuonpuoleiset auttajanne haluaisivat kaiken sujuvan ja nopeasti, ja lopulta kaikki sujuu, mutta ajoittainen myllerrys on todennäköistä seuraavien kuukausien aikana. Selviydytte yleisen hämmennyksen ja raivon energiassa, kun syvän valtion asukkaat raivostuvat, koska sotilasjoukkojen, valkohatut, pidättävät ja poistavat kollegoitaan, kun taas toiset joukoissa ottavat käyttöön laajoja turvatoimia ja tuhoavat pimeyden laitoksia, kun niitä havaitaan. Vielä keskustellaan siitä, miten ja milloin järkyttävät totuudet julkistetaan julkisesti, ketä kunnioitetaan kansainvälisesti niin paljon, että häntä uskotaan. Maailmassanne ei ole paljon luottamusta tässä vaiheessa, lähes kaikki tietävät, että suuret tiedotusvälineet valehtelevat ja että monet kansalliset johtajat eivät ajattele kansalaistensa parasta. Jotkut uudistukset ovat valmiita ja toiset ovat myöhäisessä suunnitteluvaiheessa, mutta mitään ei voida toteuttaa tehokkaasti ennen kuin pimeys on hävitetty. Annan teille esimerkin siitä, miksi näin on. Kaikkialla on sydämellisiä aikomuksia tarjota humanitaarista apua vaikeissa oloissa eläville ihmisille, ja joissakin tapauksissa vaikeuksien ja puutteen rynnistys alkoi jo vuosia sitten. Pimeyden sätkynuket ja heidän kätyrinsä eivät ole ainoastaan luoneet esteitä, jotta apu ei saavuttaisi epätoivoisessa ahdingossa olevia ihmisiä, vaan he ovat myös lisänneet apua tarvitsevien ihmisten määrää lietsomalla sisällissotia, taloudellista epävakautta ja terrorismia maa toisensa jälkeen. Mielen, ruumiin ja hengen terveyteen kielteisesti vaikuttaviin toimiin ja politiikkoihin, joihin kiinnitetään nopeasti huomiota Deep Statein jälkeen, kuuluu avun toimittamisen tehostaminen. Chemtrail-sumutukset ja kaikenlainen muu myrkyllinen saastuttaminen lopetetaan, vesistöissä olevat roskat poistetaan, laittomien huumeiden, kemiallisten ja bioaseiden, saastuneiden rokotteiden ja adrenokromin etsintää ja tuhoamista jatketaan. Epäoikeudenmukaiset lait ja kaikki muu oikeudelliseen epäoikeudenmukaisuuteen liittyvä kumotaan. Valtamedia alkaa raportoida faktatietoa ja viihde- ja urheiluteollisuudellanne on luvassa suuri puhdistava tšufle. Alkuvaiheen toiminta suurissa hankkeissa, kuten ympäristöä vahingoittavien käytäntöjen lopettaminen, siirtyminen nykyisistä energialähteistä vapaaseen energiaan ja suuret erot esimerkiksi eläinten kasvatuksessa ravintoketjussa, tapahtuu kohtauksittain. Järjestäytynyt pelottelu kaikkea sellaista kohtaan, mikä kohottaisi alistettuja tai paljastaisi piilotettuja totuuksia, katoaa, mutta tutut rakenteet, kuten hallitukset ja byrokraattiset politiikat, menettelyt ja määräykset, jäävät raunioiksi, eikä sivilisaatiolla ole kokemusta siitä,
että se toimisi vapaasti ja voimallisesti näkemyksen kanssa. Kun viisaat, kunnialliset yksilöt, joilla on asiantuntemusta lukuisilta aloilta, astuvat esiin paikallisella, kansallisella ja kansainvälisellä tasolla, toiminta, joka vain porskuttaa, alkaa seilata. Toinen laaja hanke on koulutus, joka uudistetaan esiopetuksesta tohtorin tutkintoon. Opiskelijoille opetetaan kaikilla tasoilla yleismaailmallisesti ja historiallisesti täsmällistä tietoa. Edistyminen myös muilla aloilla, kuten sairaanhoidossa, energiassa, maataloudessa, liikenteessä, rakentamisessa ja viestinnässä, varmistaa, että kaikilla maailmassa on runsaasti kaikkea, mitä he tarvitsevat ja haluavat. Riippumatta siitä, liitetäänkö Nesara-nimi nykyistä korruptoitunutta toimintaa korvaavaan maailmanlaajuiseen talousjärjestelmään, lain soveltaminen lopettaa köyhtymisen, mitätöi maiden velat maailman talousfoorumille, kansainväliselle valuuttarahastolle ja kansainvälisille rahoitusjärjestöille, mitätöi tietyntyyppiset henkilökohtaiset velat ja lopettaa Yhdysvaltain keskuspankkijärjestelmän, Federal Reserve System, IRS:n ja pankkien koronkiskonnan. Digitaalinen pankkitoiminta, jota markkinoidaan voimakkaasti, on osa korruptoitunutta järjestelmää, ei uutta järjestelmää. Hallituksilta saatavia tuloja ja investointeja varten on olemassa säännöksiä, joiden mukaan tulot jatkuvat järjestelmien muutoksen aikana, mutta maksujen suorittaminen saattaa keskeytyä lyhyeksi ajaksi. Vaihtokauppa, joka toimi hyvin vanhoina aikoina, tulee toimimaan jälleen, sillä osa väestöstä löytää tyydytystä esimerkiksi taidon vaihtamisesta saappaisiin tai yksinkertaisesti auttamisesta sitä tarvitsevalle, eikä siihen liity koskaan rahaa. Näyttää siltä, että edistyksellisten liikkeiden johtajat ottavat vastuulleen yhden yhteiskunnan suurimmista velvollisuuksista, pysyvän asunnon tarjoamisen kodittomien massoille. Kukaan ei kiistä, etteikö tilanne olisi kriittinen, mutta pelko, ahneus, kiihkoilu ja apatia ovat jarruttaneet toimintaa. Nousevat värähtelyt helpottavat ja sitten lopettavat pelon syyt samalla, kun ne vähentävät negatiivisia piirteitä ja vahvistavat positiivisia. Silloin monumentaalinen koditon haaste asetetaan vakaalle tielle kohti tyydyttävää lopputulosta. Monia käsiä tarvitaan raivaamaan roskia pois sodan runtelemilta alueilta ja rakentamaan uudelleen kaupunkeja, taajamia ja yrityksiä. Vaikka jotkut entiset asukkaat ovat innokkaita muuttamaan takaisin kotiinsa ja aloittamaan alusta, toiset eivät halua joutua uudelleen juuriltaan. Maahanmuuttajat, jotka ovat sulautuneet yhteisöön, joka on ottanut heidät vastaan ja menestyneet edistämällä sen voimaa, tuntevat olonsa kotoisaksi. Ihmiset, jotka ovat paenneet väkivaltaa, poliittista sortoa ja tulojen puutetta, haluavat varmuuden turvallisuudesta sekä koulutus- ja työmahdollisuuksista ennen kuin he palaavat kotimaahansa. Perustetaan kansainvälinen järjestö, joka valvoo tätä valtavaa siivoustyötä. Yhdysvaltojen kansalaisten asunnottomuuden lopettamiseen ja sen aiheuttamien olosuhteiden korjaamiseen ryhtyy useita maan yksityisen sektorin ryhmiä, mukaan luettuna vaihtoehtoisen terveydenhuollon asiantuntijaryhmä. Myös tiedustelupalveluja siivotaan, ja jotkin niistä, kuten CIA ja Mossad, poistavat roistojaan tai lakkauttavat ne kokonaan. Jos kansalliset rajat muuttuvat, tärkeintä on, että meillä on yhteiset sukujuuret, historia, kulttuuri ja filosofia. Kun sotien voittajat muodostavat uusia rajoja, ei ajatella asianomaisten ihmisten tunteita. Tilanteet, joiden tarkoituksena on ajaa pienviljelijät konkurssiin, hävitetään, vaikeuksissa olevia pienyrityksiä autetaan taloudellisesti ja monikansalliset yritykset, jotka monopolisoivat markkinoitaan, jaetaan. Jos pimeitä tarkoituksia palvelleita yrityksiä voidaan muuttaa ja muokata, esimerkiksi yrityksiä ja tehtaita, jotka tuottavat sotatarvikkeita, niin se tehdään. Pyörää ei kannata keksiä uudelleen, jos sen hiominen palauttaa tasaisen rullauksen. Ei ole tarpeen valita, haluammeko luoda maailman, jonka luonnon kauneus on palautettu ja jossa jokainen ihminen on terve, onnellinen ja hyvinvoiva, vai haluammeko toteuttaa avaruuden tutkimisen suurta seikkailua. Voimavaroja, kykyjä, tietoa, kekseliäisyyttä, kiinnostusta ja rahaa on enemmän kuin tarpeeksi, jotta molempia voidaan toteuttaa loistavasti. Ja silloin tällöin tulevina vuosina universumi yllättää teidät näyttävillä tapahtumilla, jumalallisilla lahjoilla, jotka kohottavat teidän ja Gaian evoluutiota.
Tässä vaiheessa Gaialla ei ole muita suunnitelmia kuin sen voimakkaan valon absorboiminen, joka antaa hänen planeettakehonsa nousta tasaisesti 4. tiheyden läpi matkalla määränpäähänsä 5. tiheyteen. Siellä hän, Jumala ja SOL loivat yhdessä planeetan paratiisiksi, jalokiveksi tässä universumissa. Siellä Gaian tuleva väestö elää rakkaudessa, ilossa, vauraudessa ja kaikkea luontoa kunnioittain majesteettisen kauniissa maailmassa, maan kultaisessa ajassa. Monet nykyään maassa elävät sielut palaavat tuon aikakauden aikana, jolloin uudelleen aktivoidut DNA-säikeet mahdollistavat hyvin pitkän terveen elämän, ja toiset inkarnoituvat planeetalle ensimmäistä kertaa. Niin idyllistä kuin elämä tuleekin olemaan, lopulta asukkaat siirtyvät korkeammin kehittyneisiin maailmoihin jatkaakseen henkistä ja tietoista kasvuaan. Rakas perhe, katsokaa kohti taivasta ja inspiroitukaa maailmankaikkeutemme laajuudesta ja ihmeellisyydestä, se lupaa loistavia kokemuksia. Rakastakaa itseänne ja antakaa elämän antimien avautua. Matthew, toivon, että suorasukainen yleiskatsaukseni karkottaa ajan epäilykset. Kiitos tilaisuudesta puhua, ja Sasi, kiitos, että otat sanani vastaan. On ilo ja etuoikeus saada osallistua näihin viesteihin. Matthew, kiitos valaisevista tiedoistasi, Arnold. Ja kiitos sinulle ja kaikille kollegoillesi kaikesta siitä, mitä teette auttaaksenne Gaiaa ja kaikkia sen elämänmuotoja. Arnold. Se on rakkauden palvelus, aivan kuten sinunkin palveluksesi on, Matthew, ja nyt lähden pois. Näkemiin sinulle ja myös sinulle, rakas Sasi. Matthew, hyvästi sinulle, rakas ystävämme. Kaikki valoolennot tässä universumissa tukevat sinua ehdottoman rakkauden voimalla. Rakkautta ja rauhaa. Sutsanne Vod.